Moi, täällä on Gellin. Ja tänään me pelataan Survival Gamesia. Sori tästä nopeasta aloituksesta. Mennään sun taakse muuten. Kivimiekka, kivimiekka. No niin, nyt tuli aika hyvä. Joku tappaa täällä. Mä kuolin. Kuolitko? Se olit sä! Sä tapoit Autoboyn. Nyt kuule. Mä tykkään sun aidonkypärästä. Yritti tiimata loppukohdassa. Mä oon pahoillani Jesse. Eli Autoboy. Hei, player trackeri. Toinen player tracker. Varastit mun kypärää hirveen Johannes. Oliks toi muka sun kypärä? Oli. Ja. Se oli sillä tyypillä päässä. Niin. Tuliko minulle päälle? Mä katon minne tänne päin. Noni. Chestplate. Löytyykö uunista? Jee, uunista löytyy lihaa. Nam. Noni, siitä chesti. Jee, tuolla olisi ollut sulle ase. Jos saisit vielä pelissä. Hei mä oon täällä vielä. No niin, sä katot. Vitsi, mun piti raapia mun... Mä oon sun edessä. Ok. Mun pitää raapia mun silmää. Revit silmä niin. Joo, silleen. Hups. Mä raavin mun silmää ja yhtäkkiä se lähtee irti. Mä vaan silleen. Jee, mun silmä lähti irti. Tää on muuten Riverton Castle, tää mappi. Jos ihmettelette. Tai no, ette tiedä tän mappi. Täällä on jotain. Ai mitä? Mitä? Täällä on joku sellainen hiekkajuttu. Täällä on joku vuoren päällä. Yeah. Ja täällä on 3 chestiä. Ja täällä on 4 chestiä täällä näin. Sitten mä katson seuraavaa. Mitä vitsiä tää on niinku? Täällä on 5. 6. Jee. Kato hiekkaa. Eikö se oo ansa? Tai joskus, jossain mäpeissä chestit on vaan koristeita. Noni, nyt on hyvää luuttia. Nyt on hyvää armoria ja kimimiekkakin. Nyt menee hyvin. Sääli, että lukuun ottamatta sitä, että sä kuolit ekana. Aita. Joo. Ois sellainen siitä sais täytyy kuolla ekana. Niin. Eikö ois saavutus Hunger Gamesissa, että kuole ekana 5 kertaa? Noni. Jessen pikkusiska on sitten taustalla ikävä kyllä huutamassa. Joo. Toivottavasti se ei kuulu teille. Hei, supplidroppi tulee. Katsotaan koordinaatit. Eli... Helpottiko? Joo, helpotti. Se tulee aika lähelle. Ota. Supplidroppi tulee aika lähelle. Ota. Eli mennään tuohon suuntaan. Sulla on Axeman pikkinen. Miten niin? Mulla on Beastmaster. Mulla on Axeman! Eiks mä en ehtinyt valita sitä. Oh my god, mä luulin, että mä oon Beastmaster. Sitten sulla ei oo jotain. Supplidroppi tulee jonnekin. Mä en edes tiedä minne. Zoomilla sua. Mulla ei ole zoomia, mä en käytä Optifinea. Niin, koska sen... Niin, sä menit... Ei mun kone tarvii Optifinea, se on niin hyvä. No ei ole hyvä. Tai siis se on ihan hyvä peleissä. No on se... Hei, tuossa on tyyppi. Jätkä. Niin tulet kuolemaan. Sitten mä kuolen tälle jäpälle. Tou! Ota veden allaisten taistelua. Noni. 6 tyyppiä jäljellä. Ja sit vielä tää kuolee. Ja tuolla ylhäällä on taistelu, jos ette huomaa. Yritä vaan tiimata.
3 tyyppiä jäljellä. Pikkusen kuoli tossa. Hirveä Joo, aloitamme deathmatchin. Nää 1 tappoi 2 tyyppiä. Hei, siinä on ainoa chestplate, ainoa kypärä. Sitten sillä on diamond miakka. Fail. No, eti enchanting table mulle, please. Mun pitää lumota. Mä en tiedä tässä mapissa varmoja enchanting tableita. Mä tiedän vaan Shattered Kingdom, Kokoshi Islands. Ja toi hieno Fallout. Mä tiedän niissä noi varmat enchanting tablet. Mut tässä ja tuossa hienosta Aztec Islandissa, en tiedä. Sitten siinä, missä me pelattiin ihan nikalla. Tai mitä, Jos tän sais! Tinkä? Iron chest. Mä oon täällä kaukana poissa. Joku on jo luutannut tän paikan. Noni. Niin, jos tuon Iron. Ok, deathmatch-suunnitelma on. Yritä pysyä muiden luota piilossa ja sitten sitten kun ne on lovilla, niin mä yritän tappaa. Sun ruumis on tossa. Mä vihaan tätä Riverton Castlen deathmatchia. Oikeesti. Bro Johnny plays. Älä yritä hyökätä. Voi vaan vetää tokat. Kannattaa tappaa toi Iron tyyppi. Sitä mäkin. Koska se on niin... Hyvä. Noni. Olkaa silleen tiimatkaa sillä tavalla. Toi Bro Johnny, sen pitää kuolla ekana ennen kuin mä tapan. Koska mä en oikeesti halua tulla kolmanneksi. Älä please vedä mut HP:t. Nyt tulee tää jätkä. Nyt Iron Evä, se on tuolla fightissa. No ei ole, se fighttaa mua ja mä kuolin. Noniin, Arebe voitti. Ai sä olit toi. No kyllä. Taas kunnolla. Ei ihme. Mä luulin, kun sä sanot aina, että mä menen piiloon. Niin vitsi mä luulin, että sä menet piiloon kuule. No mä menin. Otan Aksenanin. Otatko? Jee, mä sain ilotulitteet. Pelataan vielä toinen roundi. Toi ei mennyt kauhean hyvin. Oikeesti kolmanneksi. Otan lehmän. Otatko? No mä otan kanan. Mä otankin kanan. Didi. Kana seuraa. Se onkin pieni kana. Sulla on vaan sun iso lehmä. Iso tyhmän näköinen lehmä. Missä se lehmä on? Se häipyy 5 vikasekunnin luona. Hei yes! Woo! Shattered Kingdom mappina. Mennään mun taakse sitten. Mä oon kai sua vasta. Toisella puolella. Joo. Jotenkin se on aina jännää, että sä oot aina toisella puolella. Aina toisella Kivimiekka taas! Woo! Noniin, tuija se nopee, ettet jää spawnille takana. Jep. Noniin, mä en halua, että sä kuolet taas spawnille. Tapetaan tää jätkä. Miten toi ei kuollut vielä? Otin Aksenanin. Otitko? Sä sanoit, jos Jos mä saan jotain... jos sä saat Iron Axeen, niin se on hyvä. Tuolla on tiimi, jolla on Iron Chestplate. Iron Chestplate. Ei mun koira! Killed by Kerli Nykakos Wolf! Oh my god! No ainakin sain Iron Chestplate. Hei, mulla on stickia! 2 ironia! No, tiedätkö siitä mä teen sillä välin mun skiniä? Jep. Ja se tekee uuden skinin. Pitää laittaa se tohon meidän YouTube-kanavan banneriin sitten kohta. Hei, jos ette tiennyt tästä mapista, niin tuolla keskellä on aina crafting table, mutta se on näiden lehtien peitossa.
Ja löytyy sitten Autoboy HD, mun tyypin nimi. Joo, mun tyyppi löytyy Gerlin Team ja mun vanha tyyppi, jos olitte Automata TV-katsoja, niin löytyy nimellä Automata TV. Mutta mä lopetin Automata TVn ja tää on mun uusi, niin. Ja miten mä pääsen tonne ylös? Se oli jostain täältä, eikö? Joo, täältä. Tuosta chesti muuten. Jee, mä sain ruokaa. Mä tarviinkin muuten sitä. Noniin, nyt kun saadaan Iron miekka, niin tää on niin voitto meille. Niin voitto. Mut oikeesti mun koira tappoi sut. Sä oot tuhma koira! Tuhma! Siinä meni se koira. Joku suomalainen on. Master Panda. Hauska nimi. Pelimies häipyi. Tuossa crafting table. Ja sitten, jos joku tulee mun taakse ja tappaa, mut mä niin rakeen. No niin, Iron miekka. Sitten me tarvii vähän parempaa armoria. Ainakin housut nyt. Hello Captain Sparkles, joku sanoo. Niin varmaan. Ihan niinku se pelaa Mindplexia. Minne mennään? Tuohon. Tuohon. Ei ole mitään. Tietysti. Boviin ei ole arveita. Katsotaan nyt minne se superdroppi tulee. Ei ole yhtäkään tyyppiä lähellä, ei ole player trackeria, jolla kattoa. Ja saat uusi susi. Saat hyvä susi. Hyvä uusi susi. Noniin. Niin. Se on tossa aika lähellä. Oota, mennään tuohon tuonne. Joo, tuolla. Noniin. Mä aika hyvä lukea koordinaatteja, tai no, en mä tiedä. Se on tossa aivan lähellä. Mä muuten laitoin mun mikkiä vähän paremmin. Se on tää pelto, superdroppi. Tänne tulee yleensä jätkiä. Tänne tulee yleensä jätkiä, ei likkoja. Mä oon superdrop king. Sitten hän kuolee jollekin nuubille. Silleen, tyyppi tulee puuaksen kaa tänne ja tappaa mut. Sillä ei oo häkit, sillä on vaan... Sillä on jotkut pienet housut. Niin. Jee. Mun koira jäi ton siis. Oh my god, mä sain No ei edes. Mulla oli jo Iron miekka superdroppi. Come on. No mä käytän mun Diamond Axea. Miksi mulla ei oo nyt sitä X-Man-kittiä? Oikeesti. Näiden pitäisi olla toisenpäin, että mulla oli viime kerralla Beastmaster ja sit nyt tois X-Man. Niin nyt tulisi kunnolla. Ihan hyvä superdroppi. Diamond Axe on aina hyvä. Toi ruumis just leikku. Mut mä tarviin housut. Jesse, mä tarvii oikees elämässä housut. Mä pelaan ilman housuja just nyt. Niin. Tässä on, ootas kun mä lasken, tässä on 7 pelaajaa jäljellä. Ihan hyvin. Selvittiin tähänkin asti. Mä saankin sulta hyvät housut. Thanks mate. Diamond Axe lukee tuolla. Yeah. No niin, täältä tuli Aaro housut. Kiitos sulle tosi paljon. Sitten täältä tulee toinen jätkä. On kyllä aika kiristävät ne Aaro housut. Niin. Epämukavat. En itse pitäisi. Yritä vaan. Sehän oli helppo tappaa. Mieti. Niin. Ite vetäisi jollain. Aaro housulla oikeassa elämässä. Vitsi! Toi oli aika hyvä PvP-taito. Tulee vaan jätkä ja mulla on aika lovit ja mä tapan sen rennosti. Ja, noniin. Mitäs muuta? Onks mulla mitään parempaa? Ei, mutta mulla on boviin arveit. Onko tossa muuta sienisoppaa? Se on aina hyvää. Mä rakastan sienisoppaa. En kyllä oikeassa elämässä. Damdax. 5 tyyppiä jäljellä. Täällä on Bro Johnny Playsta. Se just häipy. Niin.
Huu. Vitsi, Jesse. Mikä on musta touhu? Chestit refillaa kohta. Se on kyllä hyvä. Erittäin hyvä saaneen sanoa. Nyt on tylsää. Hunger Games ei yleensä ole näin tylsää, pitää sanoa. Et mä vaan kiertelen täällä full ironilla. Mun nyt chestien refillaus. Mä katon nyt ekana tän kämpän. Tuossa. Mä laitan nopea mun kamaa. Tuolta kivimiekkaa olisi tullut, ei mitään. Ei, en mä tommoista tarvii. Mä laitan tuohon tilannut noin pihvit. Tuossa. Kun löytyis paremmat bootsit. Hei muuten, mä teen trikin. Tää on hauska trikki. Ota tän ja tän. Ja nyt näyttää siltä, kun mulla olisi iron bootsitkin. Haha, mulla on full ironit. Kukaan ei huomaa eroa. Hei, zombie drop tulee. Jos kaukaa katsoo, niin... Niin. Ja kyllä läheltäkin. Mennäänpäs tuohon supplidropille, otetaan toikin. Koska se Mindplexin yksi saavutus tässä Hunger Gamesissa on. Että ekana 50 supplidroppia. Mä haluan myös tehdä sen. Ja sit myös se, että voita tää Hunger Games ilman armoreita. Jos saisit mukana pelissä, niin me voitais tehdä se. Kohti supplidroppia. Täällä on muuten aivan sairaasti tyyppejä vielä jäljellä. Siis... Täällä on vielä 5 tyyppiä jäljellä. Yleensä tässä vaiheessa on ehkä 2 tyyppiä tai 3. Onko spawnilla mitään jäbiä? Ei. Mäpäs noppaan tuon supplidropin, jos kukaan ei ota sitä. Pitää syödä. Nam. Joku otti supplidropin. Ei kun ai niin, tässä mapissa sä et pysty ottaa sitä supplidroppia. Tai tokaa supplidroppia. Siinä äskeisessä mapissa pystyy. Ai kahta supplidroppia. Tokaa supplidroppia. Noniin, siellä on yksi jäpä. Mä ihmettelenkin missä kaikki on. Tuukse sieltä, jäpä. Vois lumauspöytä spawnilla. Se ois kuulia. Nyt tulee kaikki. Siitä yksi tappo. Helppo tappo. Mitä sä yrität? PvP to the max! PvP to the max! PvP to the max! Vähän mä loissan nyt PvPssä. Joo, sä voitat mut ilman muuta ilman asetta. Heitti vaan aseensa tuolla Aximan kitille. Sieltä tulee yksi jäbä. Sun kuolema on kohta. Come on, Deathmatch, älä olaa. Mä haluan tappaa nää jätkät. Nää on kuitenkin noobei. Et ei tässä mitään hätää. Tää on selvä voitto. Nää on mun PvP-taidot tässä on aika hyviä. Mä en yleensä ole hyvä PvPssä. Noniin. Kuolkaa. Mä suuntaan aikana tähän, koska tää ei saa. Mä muuten otan ton kirveen. Ettei se saa sitä. Otinhan mä sen, otin. Noniin, otetaan vähän bovitusta, sit aletaan tappaa. Tällä kertaa mä tapaan mun aeromiekalla. Toi lumottu kivimiekka, näihin yleensä tulee sharpness, niin tossa on kyllä enemmän, toi tekee enemmän lämää kuin aeromiekka. Ei osunut. Tossa on toi jätkä. Mä nyt tapan tän sijaan oikeesti. Se on pakko tappaa tässä vaiheessa. Niin. Tää on Porky the Crow. Ja täällä on sikaskini. Come on. Mikä noob? Mun arvit loppu.
Arbon PvP. What? Sä yrität puumiekalla tappaa jonkun. No niin. Sika kuolee. Sika kuolee. Mä syön. Se. Tää yksi jäpä tässä. Se on just mun vieressä kun mä syön. Se ei edes tee mitään. Noniin, tapetaan tää nyt. Mitä? Se kuoli reunaan! Se kuoli reunaan. Thanks mate. Tuolla on se ruumis. Se kuoli reunaan. Toi on ärsyttävää, kun tulee tollanen. Miksei tulisi enää niitä lumipalloja? Niin ne lumipallot oli paremmat tässä. Miten niin hacker? En mä häkkää. Sehän meni hyvin. No, mä olin niin hyvä PvPs nyt tässä roolissa. No niin, kiitos katsomisesta. Jos tykkäsit videosta, niin tilaa kanavani. Ja jos, tai siis kanavaamme, koska auto voi olla myös mukana. Ja jos haluat nähdä lisää... Miksi mä sanoin noin? Mä veilasin mun lopputeoksen. No niin, mut jos tykkäsit videosta, niin anna tykkäykset ja niin. Nähdään sitten myöhemmin. Tai seuraavassa videossa. Moro!